Tervetuloa katsomaan nyt tätä kolmatta osaa tästä kolminaisuudesta. Ja mä suosittelen katsomaan sun vielä sen ensimmäisen ja toisenkin osan, että pääset oikein niin kuin kärrylle tästä koko hommasta, että missä mä niin kuin ihan Raamatulla perustelen siitä, että näistä Jumalan kolmesta olemuksesta, että on kysymyksessä vaan yksi minä olen. Eli mä kertaan tässä vielä sen verran siitä viime kerrasta, että täällä toinen korintolaiskirja 5.19 sanoo, sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut heidän rikkomiksiaan, uskoi meille sovituksen sanan. Ja Johanneksen evankeliumin luku 1, jakeet 1 ja 3. Alussa oli sana, sana oli Jumalan tykönä ja sana oli Jumala. Amen. Eli ja sitten pyhästä hengestä myös sanotaan apostolien teossa siellä Ananiaksen ja Safiran kohdalla, kun he pettivät sitten seurakuntaa tässä tietyssä omaisuuskiistassa, niin ennen kuin Safira heitti henkensä, niin Pietari sanoi, että miksi koitette pettää pyhää henkeä, te ette valehdelleet ihmiselle, vaan Jumalalle. Eli Jumala on yksi minä olen, mutta hän ilmoittaa itsensä kolmella tavalla. Eli Jumala oli Kristuksessa. Jumala on tuo sana. Sana tuli lihaksi. Aamen. Ja Vanhassa testamentissakin myös puhutaan näistä kolminaisuudesta. Näin Jesaja 48 ja 16 sanoo näin. Ja nyt Herra, Herra, huomaa. Raamatussa monta kertaa sanotaan Herra, Herra tai näin. Toistetaan. Ja esimerkiksi Herran siunauksessakin mainitaan 3 kertaa. Herra siunatkoon sinua, Herra varjelkoon sinua, Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle, eli 3 kertaa. Eli täällä Jesaja sanoo näin, ja nyt Herra, Herra on lähettänyt minut ja oman henkensä, eli Jesajalle. Ja ensimmäinen Samuelin kirja 18. luku ja 12 sanoo näin, Saul pelkäsi Daavidia, koska Herra oli Daavidin kanssa, mutta oli poistunut hänestä. Eli Jumalan henki on yhtä kuin pyhä henki. Koska Herra oli poistunut hänestä. Pyhä henki siis, mä puhun nyt pyhästä hengestä, että pyhä henki on persoona. Vaikka jotkut Jehovan todistajat väittää, että hän ei ole. Mutta Raamattu sanoo, että älkää purehduttako pyhää henkeä, älkää loukatko pyhää henkeä. Ja ennen kaikkea, joka pilkkaa pyhää henkeä, niin siellä sanotaan siitä aika rankasti. Eli jos hän ei olisi persoona, niin miten hän voi loukkaantua, miten hän voi murehtia. Eli pyhä henki siis opastaa, puhuu, kuulee, ottaa, ilmoittaa sekä ennen kaikkea kirkastaa meille Kristuksen. Ja Luukkaan evankeliumissa luvussa 10 jakeessa 21 ja 22 Luukas tekee selväksi eron pyhän hengen, pojan ja isän välillä. Täällä sanotaan Jeesuksesta näin, kuunnelkaas tarkkaan. Sillä hetkellä hän riemuitsi pyhässä hengessä ja sanoi, minä ylistän sinua, Isä. Maan ja taivaan Herra, että olet salannut tämän viisaalta ja ymmärtäväisiltä ja ilmoittanut ne lapsen mielisille. Niin, Isä, sillä näin on sinulle hyväksi näkynyt. Kaikki on minun isäni antanut, minun haltuuni, eikä kukaan muu tunne, kuka Isä on, kuin poika ja kenelle poika hänet tahtoo ilmoittaa. Eli tässä selkeästi tehdään ero näiden 3 välillä. Ja nyt tutkitaan edelleen Raamattua. Mennään evankeliumeihin ja hyvin tuttuin kohtiin. Matteuksen evankeliumin luvussa 1 jakeet 19 sanotaan tutun kohdan näin. Mutta kun he vetävät teitä oikeuteen, älkää huolehtiko siitä, miten tai mitä puhuisitte, sillä teille annetaan sillä hetkellä, mitä teidän on puhuminen. Sillä ette itse puhu, vaan teidän isänne henki puhuu teissä. Markus sanoo tästä 13.11 samalla tavalla, mutta hän sanoo, sillä ette te ole puhumassa, vaan pyhä henki. Ja Luukas sanoo luku 21 jakeet 14.15 näin, että sillä minä annan teille suun ja viisauden, jota vastaan eivät ketkään teidän vastustajanne kykene asettumaan tai väittämään. Aamen. Eli tässäkin nähdään, että nämä 3 toimii yhdessä. Eli Kristus, minä olen, on kaikkia näitä. Mutta mitä Jeesus tarkoitti, kun hän sanoi, että Isä on mua suurempi? Jeesus oli myös ihmisenä tosi Jumala, ja maan päällä ollessaan hän rukoili Isää taivaassa. Ja sanoessaan Isän olevan häntä suurempi, hän sanoi sen ihmisenä, ihmisen muotoisena ja olemuksenaan.
Ja Jumala on kaikkialla kuitenkin läsnä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen persoonissa. Ja kuitenkaan me ei voida eikä saada niin sekoittaa näitä persoonia toisiinsa, koska heillä kaikilla on oma tehtävä. Eli mä en voi sanoa, että Pyhä Henki oli Kolkatalla ja helluntaina Jeesus vuodatettiin alas taivaasta tai Isä laskeutui tulisina kielinä opetuslasten ylle. Eli siellä, missä Jumala toimii, siellä toimii aina kolmiyhteinen Jumala, jumalauden jakamattomassa ykseydessä, mutta kuitenkin kolmessa persoonassa. Vaikka poika ei ole isä, silti kohtaamme pojassa isän jumalallisen kirkkauden. Ja kun Pyhä Henki täyttää meitä, täytymme Jumalan voimalla ja läsnäololla, koska isä ja poika asuvat meissä niin kuin uskon kautta. Aamen. Ja tämä on mielenkiintoista, että mäpäs otan tähän nyt yhden esimerkin, kun mä otan tässä vaikka niin kuin tämmöisen tästä, mä otan kaikki 2 CD-levyä tässä. Kun puhutaan esimerkiksi, mä otan tämmöisellä esimerkillä, puhutaan isästä ja pojasta. Ja leikitään tässä, että tää on nyt vaikka keittiön pöytä, tää mun käsi. Ja tässä sitten, kun sä tuut sinne keittiöön, niin sä ajattelet, että nämä on niin kuin, tämä alimmainen levy on laitettu ensin ja tuo päällimmäinen on laitettu sitten myöhemmin tuohon päälle. Ja näin me ajatellaan ihmiset myös, kun puhutaan Jumalasta ja Jeesuksesta isänä ja poikana, että isä on ollut ensin ja sitten on ollut poika. Mutta kun Raamattu ei puhu tällaista, vaan se on yksi minä olen. Ja meidän täytyy ymmärtää, että mitä jos nämä onkin ollut yhtä aikaa siinä, että on yksi. Eli ne on laitettu yhtä aikaa eikä eri aikaa. Ymmärrätkö mitä tarkoitan? Ja me ihmiset ajatellaan aina niin kuin inhimillisesti, että ennen kuin voi olla poika, täytyy olla isä. Että ei voi olla poikaa ilman isää. Mutta mä ajattelen näin, että Raamattu puhuu isästä ja pojasta ja Jumala on kuitenkin yksi minä olen. Niin se puhuu siitä suhteesta, joka näillä kahdella on. Että kuinka voi ymmärtää rakkautta, jos ei ole vastarakkauden kohdetta, niin kuin sillä yhdellä videolla mä siitä puhun siitä, että miten me täytyy ymmärtää. Isä ja poika on se rakkaus. Ja Kristuksen Jumala tuli pojassaan maan päälle ja Kolkatalle, niin hän sen Kolkatan sovitustyön kautta haluaa, että me pääsemme osalliseksi tuosta ihanasta rakkaudesta, joka heillä on ollut jo iankaikkisuudesta saakka. Ja se on se suuri uutinen, mikä on se evankeliumin niin kuin ilouutinen, ja se on meille julistettu. Aamen. Toivottavasti tämä nyt selvitti nämä 3 videota sulle näistä asioista sen oleellisen, mitä tämä kolminaisuus on. Eli Jumala on kaikki ja kaikessa. Jumala oli Kristuksessa, Jumala on Pyhä Henki. Me saamme Pyhän Hengen vaan uskon kautta siihen Kolkatan sovitustyöhön, että meidät vanhurskautetaan hänen verensä kautta ja Jumala näkee meidät niin kuin sen poikansa veren kautta. Ja meidän täytyy nyt muistaa se, että nämä on niin kuin yksi ja sama. Aamen, että Jumala tuli pojassaan ja ilmoitti. Tämä on niin valtava ymmärtää, että meidän aivokapasiteetti on niin paljon esteenä. Mä haluan tähän loppuun vielä heittää ajatuksen, että jos Jeesus ei olisi Jumala, että hän on pelkkä ihminen, niin olisiko hänen ristin sovitustyö ja veri riittänyt meidän syntien sovitukseksi? Ja toinen ajatus, jos Jeesus ei olisi Jumala ja pelkkä ihminen, niin silloinhan kun me rukoillaan Jeesuksen nimessä Isä, joka on taivaassa, niin me niin kuin sorruttaisiin epäjumalan palvelukseen, koska me rukoillaan vaan ihmistä. Mutta Pyhä Henki on Jumalan henki, eli Jumala, Jeesus on Jumala, Jumalan Jumala, ja ne on yksi minä olen, Jumala tuli pojassaan, ja Jumalan henki annetaan uskon kautta meille. Aamen. Tämä on tämä juttu. Olkaa siunattuja ja toivottavasti nämä 3 videota tästä suuresta aiheesta avasi teille tästä edes himpun verran. Ja ottakaa nuo Raamatun kohdat ja tutkikaa itse sanasta, onko näin, mitä tuo orava täällä puhuu. Olkaa siunattuja. Jeesuksen nimessä. Hei hei.